Tiedättekö miltä paratiisi näyttää? Casey Hamlin. Fififi antakaa, minun muuttaa mielenne. Tämä on Bahia de Los Angeles, piilotettu Aare Baja Kalifornian rannikolla. Tänne pääseminen on jo seikkailu itsessään, kilometreittäin ja kilometreittäin autiomaata, pitkiä teitä eikä ketään muuta näkyvissä. Täällä ei ole luksuslomakohteita, ei tungosta, vain loputon autiomaa ja sitten yhtäkkiä kaunis Lahti. Hiljaisuus elää täällä. Aallot, merilinnut ja rauha, jota ette löydä mistään muualta. Unohtakaa puhelimenne. Kuuluvuus on lähes olematon, mutta saatte yhteyden luontoon tavalla, jota ette ole ennen kokeneet. Luksusta täällä on teltta hiekalla, tähtitaivas ja oma yksityinen ranta. Elämä täällä kulkee hitaammin. Aurinko määrää päivä rytmisi. Herätkää auringon kanssa, tutkikaa ja rentoutukaa, kunnes taivas muuttuu kultaiseksi ja violetiksi. Ei ole kiirettä, ei suunnitelmia, vain vapaus yhdessä maailman kauneimmista paikoista. Bahia de Los Angeles muistuttaa meitä siitä, millainen maailma voisi olla, jos annamme luonnon kulkea omaa tietään. Lahti on suuri, täynnä kallioisia saaria ja sitä ympäröivät majesteettiset autiomaavuoret. Se on suuri, mutta samalla kodikas. Tunnette olonne pieneksi, mutta samalla tunnette olevanne kotona. Tämä on piilotettu aarre, joka odottaa niitä, jotka ovat valmiita tekemään tämän matkan. Tässä kaksi maailmaa kohtaavat Baja Californian karu aavikko ja Cortesin meren turkoosi vesi. Jättimäiset kaktukset, auringon paahtamat kukkulat ja karu maasto, ne kaikki kohtaavat kirkkaan, puhtaan veden, joka kutsuu sinua uimaan. Tämä kontrasti on todella uskomaton. Seisot kaktusten keskellä ja yhtäkkiä löydät itsesi merellisestä paratiisista. Aavikon ja meren raja on melkein maaginen. Aavikon kuumuus sekoittuu viileään merituuleen. Kävele rantaa pitkin, toisella puolella aavikkovuoret ja toisella puolella lempeät meren aallot. Hiekka on pehmeää ja vesi niin kirkasta, että vedenalainen elämä näkyy selvästi. Tämä ei ole vain ranta, se on elävä raja kahden erilaisen maailman välillä. Valo muuttaa maisemaa. Aamun koitto värjää sen kullaksi. Keskipäivä saa sen hehkumaan kirkkaan sinisenä ja auringonlasku täyttää sen värien räjähdyksellä. Jokainen päivä päättyy tuliseen taivaaseen, joka heijastuu lahden rauhallisissa vesissä. Et koskaan kyllästy tähän näkymään. Tämä on Bahia de Los Angelesin kauneus, missä aavikko ja meri kohtaavat ja sulautuvat yhteen. Jacques Cousteau kutsui Cortesin merta maailman akvaarioksi, ja Bahia de Los Angelesin lahti on tämän esityksen tähti. Tämä lahti on luonnollinen turvapaikka täynnä meren eläviä. Walashait, nämä valtameren lempeät jättiläiset, uivat rauhallisesti näissä vesissä. Niiden kanssa uiminen on unohtumaton kokemus, todella ainutlaatuinen hetki elämässä. Delfiiniparvet kilpailevat kajakkien ja pienten veneiden rinnalla. Niiden energia on tarttuvaa, aivan kuin iloinen ja energinen lapsijoukko. Merikilpikonnat nousevat pintaan hengittämään, merileijonat karjuvat kallioisilla saarilla ja koralliriutat ovat täynnä värikkäitä kaloja, täydellinen paketti veden alla. Täällä ei ole akvaariota, täällä olet sinä ja villiluonto, koskematon ja alkuperäinen. Ekosysteemi täällä kukoistaa. Planktonit ruokkivat pieniä kaloja, pienet kalat ruokkivat suurempia olentoja ja ravintoketju on koskematon, täydellisesti öljytty kone. Rikkaus, jonka Cousteau täällä näki, elää yhä tänään. Jokainen hetki veden päällä on oppitunti luonnon monimutkaisuudesta ja kauneudesta, ulkoilmaopetustunti. Saat syvän kunnioituksen tätä elävää ja tuotteliasta merta kohtaan. Bahia de Los Angeles on paikka, jossa ihmeet piilevät aivan pinnan alla kuin hyvin varjeltu salaisuus. Täällä on villiä, aitoa ja unohtumatonta, kruunun jalokivi. Täällä on maailman kaunein akvaario, ilman lasiseiniä.
Lahden saaret ovat kuin maalaus, villit, vuoristoiset ja hyvin vanhat. Isla Angel de la Guarda saari suojaa Lahtea ja pitää veden tyynenä ja kirkkaana. Ylhäältä katsottuna saaret ovat kuin pieniä kiviä, jotka on ripoteltu suurelle siniselle kankaalle. Rantaviiva turkooseine poukamineen ja syvine kanavineen on itsessään luonnon taideteos. Auringon nousu herättää tämän maiseman eloon, vuoren huiput muuttuvat kultaisiksi ja vesi saa vaaleanpunaisia ja oransseja sävyjä. Kun aurinko laskee, taivas täyttyy väreillä ja Lahti heijastaa maagista kauneuttaan. Saaret luovat pitkiä varjoja, jotka antavat koko maisemalle dramaattisen ja syvän tunteen. Jos istut rannalla, näet joka päivä uskomattoman valon ja värien näytelmän. Tämä on kuin meditaatio, joka muistuttaa sinua hidastamaan ja nauttimaan maailman yksinkertaisesta kauneudesta. Täällä jokainen päivä alkaa ihmeellä ja päättyy ihmeeseen. Bahía de los Ángeles on luonnon elävä maalaus. Bahía de los Ángeles ei ole mikään Costa del Sol tai Ibiza. Tämä on paikka, jota monet eivät ole vielä löytäneet. Täällä ei ole suuria hotelleja tai valtavia ihmismassoja, vain loputtomia rantoja ja täydellistä rauhaa. Kuvittele pala omaa pohjoista rantaa, mutta Meksikossa, vuorten ja aavikoiden ympäröimänä. Voit kävellä kilometrejä näkemättä ketään. Löydät pienen lahden, joka on vain sinun. Majoitus täällä on hyvin yksinkertaista. Perheomisteisia motelleja, vierastaloja ja leirintäalueita, jotka ovat aivan rannan tuntumassa. Aivan kuten vanhassa rannikkokylässä pohjoisessa, mutta meksikolaisella tunnelmalla. Leirintä täällä on parasta. Nukahdat aaltojen ääniin ja heräät auringon nousuun. Todellinen takaisin luontoon kokemus, aivan kuten leireillessäsi pohjoisessa. Luksus täällä on kokemuksessa, ei tilojen mukavuudessa. Elämä täällä soljuu rauhallisesti, rennosti rauhallisesti ja luonnon ehdoilla, vähän kuin sanontamme, hiljaa, hyvä tulee, mutta meksikolaisittain. Täällä ei ole turistiansoja, vain aitoa aitoutta ja puhtaita hetkiä. Ei mitään erikoisia matkamuistoja, myyviä kojuja, vain tuoretta kalaa suoraan merestä. Pitkä matka tänne on pitänyt tämän paikan aitona ja kaukana hälinästä. Vähän kuin matka pohjoiseen, itse matka on jo seikkailu. Niille, jotka tämän matkan tekevät, palkintona on pala koskematonta paratiisia. Tämän paikan arvoa mitataan auringonlaskuilla, tähti kirkkailla öillä ja hiljaisella ihailulla. Aivan kuin vanhojen mestareiden maalaukset, mutta elävinä ja henkeä salpaavina. Bahía de los Ángeles on säilyttänyt sielunsa, ja tämän täytyy olla matkustamisen todellinen tarkoitus. Yksinkertainen, edullinen ja aito. Bahía de los Ángeles on luonnon oma leikkikenttä, sinun seikkailusi juuri sellaisena kuin sen kuvittelet. Voit meloa rauhallisilla vesillä, löytää piilotettuja lahtia ja nähdä merileijonia läheltä, aivan kuin luontoelokuvassa. Kalastus täällä on mahtavaa. Heitä siimaa rannalta tai kajakista, pyydä illallisesi ja valmista se rantanuotiolla. Todellinen pellolta pöytään. Kokemus, mutta kalalla. Sukella kirkkaissa vesissä, tutki koralliriuttoja värikkäiden kalojen kanssa ja ehkä näet jopa merikilpikonnan. Se on kuin satumainen vedenalainen maailma, mutta totta, jokainen aktiviteetti yhdistää sinut luontoon, yksinkertaisesti, puhtaasti ja unohtumattomasti. Kuin päivä luonnossa, mutta merituulen kerran. Kun ilta saapuu, todellinen show alkaa. Ilman valosaastetta tähdet loistavat uskomattoman kirkkaasti, linnunrata levittäytyy kuin peitto yllesi ja tähden lennot kiitävät taivaalla. Se on kuin satumainen tähtitaivas, mutta totta. Istu nuotion ääressä, katsele universumia ja tunne samanaikaisesti sekä pienuutta että syvää yhteyttä. Rauhallinen hetki kuin kävely meren rannalla. Tämän paikan rytmi on yksinkertainen. Aurinko, meri, tähdet ja rauha. Seikkailu täällä on enemmän kokemuksen uppoutumista kuin pelkkää jännitystä. Se on tietoisuuden kokemus.
mutta luonnossa. Jokainen hetki muistuttaa luonnon kauneudesta. Tämä on Bahía de Los Angelesin taikaa. Täällä luonto on sinun, tutkittavaksi juuri niin kuin haluat. Bahía de Los Angelesin pieni kaupunki on Baja Californian sydän. Rauhallinen, aito ja vieraanvarainen. Tämä on aito kalastajakylä, jossa on paikallisia kauppoja, perheomisteisia ravintoloita ja pieni museo. Täältä et löydä suuria ketjukauppoja tai pikaruokaa, vaan auringonpaisteen ja rauhallisuuden viehätystä. Ruoka on yksinkertaista ja tuoretta. Kalatakoja, cevicheä, kaikki samana päivänä pyydetyistä kaloista. Nauti ateriastasi lahden yllä ja maistele Baja Californian makuja. Mutta tämä paikka on paljon enemmän kuin kauniita maisemia ja luontoa. Täältä löydät rauhan. Jätä turhat asiat taaksesi ja löydä uudelleen yksinkertaisten asioiden ilo. Auringon nousu, uinti, syöminen ystävien kanssa, tähtitaivas. Laaja autiomaa ja meri antavat sinulle uuden näkökulman elämään. Huolesi tuntuvat pieniltä. Bahía de Los Angeles on Baja Californian sielu. Vapaus, ihme ja rauha. Tämä paikka kutsuu sinua, inspiroi ja muuttaa sinua. Usein vaikeaa pääsyisimmät paikat tarjoavat suurimmat palkinnot. Täällä todellinen ylellisyys on aito luontokokemus.